Terve, täällä taas RappiPlays. Tällä kertaa tehdään tällaisella dekillä yritetään. Eilen tämän videon piti tulla jo Princess Kaupassa taas. Mut siis piti tehdä, mutta kun en vaan jotenkin vaan ehtinyt, en mä tiedä. Mut en ehtinyt kuitenkaan, niin tehdään nyt tänään ja huomenna sit. Tai no voi tänäänkin tulla ehkä, mut kuitenkin. Suunnittelin, että tulisi taas Let's Playta, mut kuitenkin itse asia. Mä yritän tällaista, kun nyt nää trimmuskudärsit vähän tekee tässä kalliimman. Mä ajattelin, että jos mä vaihtaisin sen johonkin muuhun, mitä ei tarvis upata. Tuli johonkin hyvää kuitenkin. Kokeilla Pekkaa tässäkin tekis. Mut mä en tiedä, onko tää nyt hyvä yhdistelmää Hawk Rider tossa. Ehkä pistetään kun spelli sen tilaa. Sitä Fireball. Mut eiköhän tällä nyt jotenkin. Mut yritetään jo challengeissa tätä. En mennä Watteriin viitti mennä. Avioputken jälkeen pudottu 100-200 droppiin. Mut mä oon saanut nostettu takas 100 droppiin. Mutta kuitenkin. Niin. Toi pystyy Wizardiin. Toi on paha vastus meidän rekki. Toi ihan liian paha vastus, koska goblini. Please, ei si. Oikeesti. Come on. Ei, mulla ei oo mitään keinoja pistää toi joukkoi pois. Ei. Mulla ei ollut mitään keinoa pistää ton Gaianttiin pois ja Wizardiin. Ei. Tästä ei tuu mitään kauhean laadusta mistä, koska tää on vähän tämmönen. Mut kuitenkin. Siitä viihdyttää siitä. Mutta kuitenkin. Okei. Furnasen. Aika paha vastus Pekkaa. Yritetään jotenkin saada goblinilla tämmönen hidas Pekka hyökkäys. Jos on mistä. Toi Wizardi lähtee kanssa hiilen silleen. Oi hitsi! Mä koko mulla ei älytä mitään tai mitä kentää. Goblin tänne. Ympärin joku toi. Nyt pistetään noin goblinit suojelmaan noit. Ei se. Ei näin. Okei. Tää on vähän huono rekki. Okei. Koko itseä nyt yrittää poistaa sen. Yritetään tuplapekkaa. Tuplapekka voi toimia. Se voi oikeasti toimia. Älä sillä ole mitään yllättävää horkeaa. Mä en pitä tiedä, ellei tästä. Käydään skarmiin tekemään. Mä luotan vaan ihan. Ensi. Ei onnistunut. Yksi Pekka jäljellä. Ei tääkään ei onnistunut. Mä oon noin takaa. Pahaa vielä joku tornaarku. Joo, ulos. Ihan hyvä. Mut. Oikeasti. Ei. Mä kokeilen vielä kerran nää muutaman dekki. Koska ne on niin heikkoja, niin kaikilla on jotain siellä, mutta yritetään vielä kerta. Vielä kerta tuhlataan. Miksi voitto tuohon 3 voittoon? Mä oon esimerkiksi tota, ettei tarvi gemeä pistää, koska ei ole kuin yksi. Mä oon
mua mitkä lähtee. Ja nyt se aisisarki saa pois. Ja skeletonitkin olis mukava saada. Okei, se voi nyt tehdä. Okei, ja... Okei, no nelosen infarmi tower. Tota, joo. Mitä saada se? Joo, just niin mä ajattelin. Tätä kopioon mä olen näyttänyt. Yritinkö pistää gangiin? Den! Koplingen mitä suojaa tota asioita. Ei oo torkkuskoja suojaa. Ja just noin. Oikeesti, jos me voitetaan niin aika lolla. Siis tää Pekka tekee tässä aika paljon työtä. Se on tossa noin konsarina. Ja noit piirkoplinit, se on jo sitä näitä. Nyt sekin kestää vielä niitä. Se on hyvin joi. Kaarkoplinit. Sitten näin. Nurmikoplinit. Uusikkoi. Pistetään gängiä. Pistetään piirkoplini. Pistetään vielä barreli. Oh. Löyti vähän liian huonosti. Nyt tota Pekka on pakko suojella. No ei sitten pelissä enää oikein tehdä muuta. Kuulet mä voitan tän 1-0. Pistetään tarjoa normikopioon. Se pistää kopioon pois. Pistetään luotan tarjoa. Oikeesti mä voitin ton. What? No se oli semmonen video, tykätkää. Ja... kommentoikaa, kattokaa toisia videoja, kertokaa kavereille. Se olis taas moro.